Jees, kiitos. Mahtavaa, että olet tullut kuuntelemaan. Ja eka mä kerron sen, eli tämä on tosiaan Tripsteri podcast-jaksona äänitetään myös. Et älkää ihmettelkö, jos me tehdään jotain semmoisia niin kuin äänitykseen liittyviä juttuja, että mä luen jonkun pätkän tuosta puhelimesta tai muusta. Mutta muuten ollaan tässä läsnä lähellä. Ja tässä on tosiaan Paula Kultanen-Ribas, Tripsterin perustajia. Mäkin olin alkuvaiheessa ihan jonkun verran mukana, eli sen takia mä oon varmaan tässä Paula haastattelemassa. Yleensä Paula vetää näitä podcasteja, eli mä vedän elämäni ensimmäistä podcastia, että antakaa mulle anteeksi, jos mä törttöilen tässä, mutta kaikkea voi oppia. Niin, ei tässä varmaan muuta. Mä oon tosiaan matkailutoimittaja ja Paula taas vuorostaan haastattelee mua, mutta se ei enää mene podcastiin, mutta mua Prahasta muutaman tunnin päästä tai tunnin jonkun päästä, niin tulkaa kuuntelemaan sitäkin, jos tykkäätte tästä. Hyvä, mutta aloitetaanko saman tien? Meillä on paljon puhuttavaa. Joo, aloitetaan. Hyvä. Eli tosiaan Tripsteri on matkailuun keskittynyt podcast, jossa ulkomailla pitkään asuneet matkailutoimittajat kertovat kohteistaan rehellisesti ja rakkaudella. Reiluja vinkkejä unohtamatta. Voitte kuunnella Tripsteri-podcastia muun muassa tripsteri.fi-sivustolla, Spotifyssa ja YouTubessa. Tänään nauhoitettava jakso julkaistaan tammikuun loppuun mennessä. Okei, mutta mennään saman tien sitten niin asiaan. Sulla on pitkä historia siis niin kuin Espanjan kanssa. Joo, eli mähän muutin tuossa 2000-luvun alussa Barcelonaan ja asuin siellä melkein 10 vuotta. Ja sieltä tarttui mukaan aviomies, joten reissaamme siellä pari kertaa vuodessa. Ja sitten meillä on tuolla Costa Bravalla myös loma-asunto ollut semmoinen lähes 15 vuotta, että sielläkin on tullut reissailtua ja Gironahan on tämän Costa Bravan pääkaupunki, niin siellä käyn edelleen pari kertaa vuodessa, että erittäin tuttu paikka. Niin tämä on sillä hauska, koska kun me tutustuttiin Paulan kanssa, niin Paula asui silloin, tämä on vielä ennen Tripsteriä, kun tämä on niin kuin kun Tripsterin opaskirjahan sai tietyssä mielessä, että Paula te kirjoititte Tuulian kanssa oppaan Mondon opassarja, ja sitten kun Mondon opassarja joskus loppui, niin se me mietittiin, että voitaisiin tehdä alkaa tehdä niin näitä oppaita uudestaan, koska kaikilla oli ne oppaat oli tosi pidettyjä ja sitten me oli intohimo, että näitä ei hylätä tätä hommaa. Ihan mahtava juttu, että Tripsteri on jatkanut tätä tekemistä. Et siinä mielessä maailmalla monet opaskirjat hiipuu, mutta Tripsteri porskuttaa aina vaan vahvempana. Et se kertoo, että teette jotain selkeästi oikein. Joo, se on hienoa, että meillä on, ja näitäkin kirjoja on täällä messuilla myynnissä tuolla kirjapisteellä messuhintaan, että kannattaa käydä nappaamassa. Mutta tämä liittyy siihen, että kun mä mietin just, että me tutustuttiin silloin, te asuitte Barcelonassa. Mä aina yhdistin, niin kuin olen yhdistänyt sut Barcelonaan, ja tuossa ennen esitystä mä itse asiassa kysyin, että miten Paula sitten tämä niin Girona, mistä me tänään puhutaan pääasiassa, ja Costa Brava, että kuinka tuttui nämä on sulle. Ja sitten sä olit sellainen, Antti, että sä oot nyt vähän ajastas jäljessä, että teillä on tosiaan se koti, tai niin kuin kakkosasunto Costa Bravalla, jossa Girona sijaitsee, ja se on se tavallaan se kaupunkikohde siellä, eikö Joo, näin? Ja sen verran pitää sanoa, että Gironahan ei ole siis mikään tämmöinen välimerellinen rannikkokohde, vaan se on ihan sisämaassa tällainen aika jopa samantyylinen kuin Barcelona. Et mä monesti sanon, että se on vähän kuin Barcelona pienoiskoossa, että siellä on niinku goottilaista arkkitehtuuria ja siellä on modernistista arkkitehtuuria ja on niinku sellaista paljon samoja piirteitä kuin Barcelonassa, mutta paljon pienempi ja rauhallisempi kaupunki. Niin se on puolen tunnin päässä, siis bussilla pääsee sieltä rannikolta. Sitä mä mietin sitä rauhallisuutta, kun se on pieni kohde, ja sitten taas Barcelona, joka on kuitenkin iso kohde, mutta supersuosittu maailma, missä on varmaan niin kuin siis aika paljon, varsinkin siellä goottilaisissa kortteleissa, matkailijoita, mikä on hieno asia, mutta et välillä matkailu alkaa jo muuttua niin kuin massiiviseksi bisneksessä. Girona on paljon pienempi, mutta miten siellä on tämä niin kuin tilanne? Joo, siis siellähän on 100 000 asukasta, että se on sen verran pieni, vaikka se on Katalonian 4. suurin kaupunki. Mutta siellä on aina ollut semmoinen tosi turvallinen olo olla, että siellä mä en ole esimerkiksi mitään näpistelyitä, taskuvarkauksia siellä nähnyt koskaan, mitä taas sit Barcelonassa näkee useinkin. Ja muutenkin siis siellä ihmiset on rauhallisia, tyytyväisiä, elämänsä lepposia. Että se Girona vuodesta toiseen valitaan Espanjan niin kuin parhaaksi paikaksi asua tai toiseksi parhaaksi, että se on aina joka vuosi siellä ihan kärkipäässä. Siellä on hyvä elintaso ja siellä on turvallista ja se on tarpeeksi pieni ja siellä on viihtyisää ja maailman paras ruoka totta kai. No ihme, tekin viihdytte sitten siellä kuulostaa siltä, mutta onko näin, että siellä vanhassa kaupungissa ihmisiä asuu edelleen, että kaikki ei ole Airbnb-asuntoja? Kyllä asuu. Että siellä on myöskin ihan hyvä elintaso, että siellä
vielä on ihmisillä myöskin varaa asua siellä. Ja tosiaan se on edelleen, mä sanoisin, vähän semmoinen salainen helmi siinä mielessä, että se on kuitenkin vain tunnin päässä Barcelonasta, että ihmiset tekee sinne yllättävän vähän päiväretkiä. Paitsi jotkut saattaa sanoa, että nykyisin Barcelona on vain tunnin matkan päästä Gironasta, koska Girona siinä on nykyisin suoria lentoja Suomesta, ainakin jossain vaiheessa. On, me lennetään kesäisin suorat lennot Ryanairin kautta. Et kesällä pääsee, mutta sitten muina aikoina Barcelonan kautta. Et sillä se tekee tosi itse asiassa niin kuin mielenkiintoisessa kohteeksi myös, että voi ottaa sen pääkohteeksi, käydä pari päivää ehkä siellä. Ja totta kai siis maata pitkin matkustajathan pääsee Gironaan aikaisemmin kuin Barcelonaan. Tämä Pariisin luotijuna, niin sehän menee jossain 6 tunnissa Pariisista Gironaan. Aivan, itse asiassa just tutut joululomallansa menikin Pariisista sitten tuonne niin Kataloniaan. Ne meni Gironan kautta ja sitten ne jatkoi sieltä vielä matkaa. Ihan juuri näin. Se kasvaa tosi paljon itse asiassa niin kuin junamatkailu. Mä huomasin, ja maata pistkin matkustaminen, että kun se tuntuu vielä joskus, ihan muutama vuosi sitten tuntui niin aika sellainen itsestä ainakin, että no kasvaako tämä homma näin, mutta nyt on tosi suosittu. Nyt Mondo just julkaisi uuden lehdensä, missä oli taas niin kuin junareitit Eurooppaan, ja kun kysyttiin Facebookissa, että mikä juttu teitä kiinnostaa eniten, niin melkein kaikki vastasi nämä junareitit Eurooppaan. Joo, ja sitten toinen, mitä mä välillä itsekin sanon, että ei sitä koko matkaakaan tarvitse mennä maata pitkin, kun Suomesta pitää kuitenkin ottaa se laiva aina siinä välissä, niin voihan sitä niin kuin vaikka lentää sitten juuri vaikka sinne Pariisiin tai ainakin muualle ja siitä jatkaa junalla, että koko matkaa ei tarvi myöskään. Ja siis jos sitten vuokraa vaikka auton tai on omalla autolla liikenteessä, niin sieltä Gironastahan on 65 kilometriä Ranskan rajalle, että siinä samaan reissuun voi yhdistää siis Kataloniaa ja Ranskaa ja Espanjaa ja vaikka mitä. Aivan, ja välttämättä siis ei edes tarvitse yhdistää, koska jos mä ymmärsin oikein, niin Costa Bravahan on niin kuin tosi monipuolinen. Et siellä on tämä Girona, siellä on ilmeisesti hienoja rantoja. Siellä on ihan uskomattoman upeat. Siellä on ehdottomasti Espanjan parhaat rannat, siis puhtaimmat rannat, ne valitaan joka vuosi parhaiksi. Siellä on semmoisia tosi kirkasvetisiä turkooseja, että siellä snorklataan paljon ja sukelletaan. Ja sitten siellä on totta kai parhaat nämä meriruuat koko Espanjassa. Että siellä on, mä rakastan niitä tuoreita kaloja, äyriäisiä, simpukoita sun muuta. Et jos niinku vertaisi tavallaan edelleenkin Suomessa niinku tunnetumpaan kohteeseen, eli niinku Costa del Soliin siellä niinku hyvin etelässä, niin korjaanko mä oikeassa vai väärässä, mutta niinku mun mielikuva näistä niinku Costa Bravan rannoista, että siellä etelässähän sit niinku Costa del Sol on semmoisia pitkiä, että semmoisena komeita, mutta ne ei ole välttämättä kauhean idyllisiä, että ne on semmoisia isoja rantoja. Sitten taas Gironassa ne on semmoisia upeita poukamia. Joo, Costa Bravallahan on semmoisia ihania kallio-pikkupoukamia, missä saattaa välillä olla vain muutama ihminen, että siellä on semmoisia salaisia, joita on tuossa Costa Brava-kirjassakin vinkattu. Mutta siitä Gironan kaupungista vielä, nyt kun tuli nämä ruuat tässä mainittua, niin siellähän on myöskin tämmöinen moneen kertaan maailman parhaaksi valittu ravintola. Mä yritin just kun me ollaan menossa itse asiassa ensi kuussa käymään siellä, niin ei tietenkään mitään toivoa saada varausta sinne. Tämmöinen kuin suomeksi lausuttuna Celler de Can Roca, jolla on 3 Michelin tähteä. Se on 3 veljeksen pyörittämä tällainen, voisi sanoa vähän niin kuin Ferran Adria-tyyppinen tai heidän jalanjäljissään, että sinne kun pääsis, me ei sinne nyt saatu varausta, mutta me saatiin sitten, he on just tavannut viime vuonna sinne Gironan keskustaan semmoisen kuin nimeltään Normal, joka tarkoittaa, että he tekeekin siellä ns. Normaalimpaa ruokaa ja myöskin hinnat ovat normaalimmat. Sinne ollaan menossa nyt sitten. Kuulostaa erinomaiselta, mutta noista niin hinnoista ja ruoan hinnoista, niin mutta kuitenkin 3 Michelin tähden ravintola, niin onko se ihan sitten niin kuin jossain stratosfäärisissä hinnoissa, vaikka on välillä kuullut, että Espanjassa voi kuitenkin olla aika Michelin tähti ravintoloihin voi päästä hyvin kohtuuhinnalla syömään myös? No se taitaa olla, kun se on tosiaan maailman parhaita ravintoloita, että en uskalla suositella, että se mikään halpa olisi. Eli nyt pitää siis pyytää, käykää kaikki ostaa Costa Brava opasta, että Paula varaa käydä siellä ravintolassa sitten. Mutta Gironassa on myös toinen Michelin ravintola, Massana, jolla on yksi Michelin tähti, että sinnekin voi mennä. Mutta mä yleensä käyn siellä. Siellä on Gironassa on semmoisia ihania kahviloita. Gironahan on Katalonian pyöräilypääkaupunki, että siellä näkyy se pyöräilyteema tosi monessa ja myös kahviloissa, että siellä on sellaisia niin kuin pienpahtimokahviloita, missä on pyöriä roikkuu seinillä ja pyöräilijöitä tulee vastaan siellä sun täällä. Et siellä on aivan upeita kahviloita, sitten siellä on paljon niin kuin kasvisruokaa ja ihania tapaksia. Siellä on pari sellaista ihanaa aukiota, missä on vermuttibaareja, viinibaareja, tapaksia,
löytyy tuosta kirjasta myös ne mainittuna, mutta yksi mun suosikkeja on semmoinen kuin La Malabarista vermuttibaari, missä on, se tarkoittaisi tällaista niin kuin jonglööriä, siellä on katosta roikkuu sellaisia keiloja ja siellä on hyvää musaa ja eläväinen meininki sillä aukiolla. Kuulostaa upealta. Vielä noista, niin kun sä sanoit, että nimenomaan siellä on että maailman parasta ruokaa, niin eroaks siis niin kuin gironalainen ruoka jotenkin esimerkiksi muusta, onko siellä jotain paikallista erityispiirteitä? Niin kuin? No kyllä siellä on tietenkin ne kalat on kaikkein tuoreimpia, ne tulee ihan kun meillä on se siinä rannikolla se meidän loma-asunto, niin me nähdään öisin, kun siellä Välimerellä, Aavalla merellä on niitä kalastajalaivoja pieninen valoineen siellä kärkkyy ja ne on sitten seuraavana päivänä ruokapöydässä ne kalat, että niin tuoretta. Loistavaa, kuulostaa houkuttelevalta. No miten eli siellä on upeat ruokajutut siellä odottaa sitten, niin kuin, ei siellä kaupungissa, mutta niin kuin retkimatkan päässä, niin odottaa upeat rannat. No miten sitten niin Gironan nähtävyydet? Joo, no siis sehän tunnetaan myös Länsi-Euroopan parhaiten säilyneenä juutalaiskohteena, eli siellä on semmoinen iso keskiaikainen, tai niin isokaan, mutta keskiaikainen juutalaiskortteli. Barcelonassahan on myös, mutta se on pienempi. Että tuolla Gironassa oli sellainen juutalaisyhteisö silloin joskus 800-luvulla, kunnes heidät karkotettiin sitten, kun tuli nämä katoliset kuninkaat ja inkvisitio ja näin 1400-luvulla, mutta siellä Gironassa kuuluisimpia kohteita on se juutalaismuseo. Siellä on muun muassa nähtävillä tämä kuninkaiden karkotuskirje ja kerrotaan siitä juutalaiselämästä, että se on muutenkin viihtyisä seutu siellä vanhassa kaupungissa. Sitten totta kai Gironan katedraali, joka on jostain myös 1000-luvulta alun perin ja esiintyy myös muuten Game of Thronesissa Baelorin suurseptinä. Mä meinasin itse asiassa kysyäkin, että se on kuvaa sitä, että kuinka niin kuin tunnelmallinen, hieno kaupunki on, että se on tosiaan Game of Thronesissa. Mä olin just itse asiassa Dubrovnikissa käymässä ja sekin oli niin kuin siis upea. Totta kai se on, että se on paljon ehkä tunnetumpi, että siellä saattaa olla enemmän niin kuin paljon isommassa määrin matkailua, kun Gironassa voi olla ehkä rauhaisemmin, mutta me oltiin vielä semmoisessa kivan aikaan siellä niin kuin syksyllä, että se olikin rauhallinen paikka myös sekin. Joo, ja tuossa kirjassa on muuten Costa Brava-oppaassa on tämmöinen Game of Thrones-kierros, että kaikki Gironan kohteet, missä on kuvattu. Et siellä käy paljon edelleenkin matkailijoita myös sen takia, mutta se katedraali on kyllä suositeltava. Tosin sit pitää olla sen verran hyvä kunto, että jaksaa kivuta. Siinä on lähemmäs 100 porrasta. Okei, wow. Mutta se ei ollut kuitenkaan semmoinen, siellä ei ollut sitä kohtausta, kun se Cersei kulki niin kuin häpeä. Ei, se on sitten taas toiset portaat. Okei, joo. Ne taisi olla Dubrovnikissa, mutta loistavaa. Mutta kertoo tosi paljon, että kuinka upeat maisemat siellä on. Ja siihen liittyen, mutta siellä on se vanha kaupunki, mutta sitten sä mainitsit, että se on arkkitehtuurisesti, siellä on paljon muutakin mielenkiintoista. Joo. Ja siis se kaupunki on tosi helppo ottaa haltuun, että siinä on se joki, Onjarjoki, ja toisella puolella on tämä vanha kaupunki, ja toisella puolella on se semmoinen modernistinen, eli vähän niin kuin Gaudi-tyyppisiä taloja, modernistisia, ne on sen paikallisen Rafael Masson suunnittelimia rakennuksia, mutta niin kuin kuvauksellisia. Ja sitten se joen varsi on sinällään myös niin kuin nähtävyys siellä. Täällä näkyykin noita vanhoja taloja, jotka oli aikoinaan toimi niin kuin puolustusmuureina vähän. Ja sitten tuon joen yli kulkee sellaisia siltoja, joista yksi on esimerkiksi tämän Eiffeltornin suunnittelijan suunnittelema silta, semmoinen oranssi rautasilta, että sekin on nähtävyys. Loistavaa mainita. Miten nähtävyyksistä vielä, niin museoita onko siellä mielenkiintoisia? No juuri tämä, niin kuin mainitsin, se juutalaismuseo, mutta sitten siellä on Gironan historiallinen museo, missä on mä tykkään siitä tosi paljon, että siellä on ihan niin kuin kautta aikojen sitä historiaa havainnollisesti esitetty. Sitten siellä on tuolla Merkkadelin kaupungin osassa, eli se joen toisella puolella oleva, niin siellä on semmoinen kuuluisa elokuvamuseo ja näin poispäin. Sitten siellä on puistot on myös yksi semmoinen juttu, että kun siellä vanhassa kaupungissa kulkee, niin sitä ajattelee, että tämä on tämmöinen aikamoinen kivikylä, että paljon näitä goottilais-keskiaikaisia kiviä vaan tulee vastaan, mutta sitten kun kipuu sinne ylös, niin sieltähän löytyy sitten puistoja, joilla on jänniä tarinoita myös. Ja yksi puistoista on nimeltään
John Lennonin puisto, jos haluaa käydä kuvauttamassa sen kyltin. Vähän niin kuin Prahassa, mistä niin, se on jännä, kun se John Lennon ilmaantuu aina joka paikasta. Ja aina Barcelonassakin on oma plaza ja niin. Mutta noista puistoista vielä, se on itse asiassa hyvä vinkki, koska just tämä sama kaveri, joka kertoi, että hän oli, niin kuin, sen kanssa juteltiin, että se oli ottanut sen junan Pariisista Gironaan, se lyhyt junamatka. Sanoi, että tosi makea junamatka, myös hienot maisemat ja kaikki näin, oli kiva. Mutta sitten ne oli siellä nyt keskellä talvea, joulukuussa. Ja se odotti tietenkin, että saisi vähän, että ei odottanut, että on lämmintä koskaan. Mutta ajattelin, että aurinko paistaisi ja istuisi sitten lämpimän aikaan päivän terassilla. Ja sanoi, että se vanha kaupunki on hieno, mutta kun se on semmoinen keskiaikainen, niin sehän on aika pimeä loukko sitten. Että ei sieltä, just löysit terassin, sä istuit siinä, niin aurinko 15 minuutissa vaihtoi paikkaa. Kyllä mä sanon, että mähän olen käynyt siellä ympäri vuoden, että kyllä siis se on harvinaista, että siellä ihan niin kuin synkkää pimeätä olisi, että kyllä siellä keskipäivällä aurinko paistaa terassille, että voi kyllä käydä kahvilla vuoden ympäri. Mutta ehkä kun sä tunnet sen niin hyvin, niin saatat löytää ne oikeat aukiot sitten. Mutta jos nyt enemmän aurinkoa haluan sitten puolessa tunnissa karauttaa tonne rannikolle, niin siellä sitä riittää. Niin se on aika hyvä, että jos ajattelet, että sieltä pääsee puolessa tunnissa pääsee rannikolle ja tunnissa pääsee Barcelonaan. Kyllä. Wow. Mahtavaa. Puhutaan rannikosta lisää kohta, mutta katsotaan vielä, me puhuttu ruuasta paljon, mutta miten kaikki tämmöiset niinku, iltaelämä, että se on 100 000 asukkaan ihminen, 100 asukkaan kaupunki, niin joo. No siis mä mainitsinkin just nämä. Mä itse tykkään, että siellä on tosi tunnelmallisia näitä vermuttia viinibaareja. Ja esimerkiksi siinä juutalaiskorttelissa semmoinen aika uusi nimeltä La Garrina, semmoinen, jossa on värikkäät valot siinä. Niillä on iso terassi, ja se on semmoinen, niin kuin se katu viettää niin kuin alaspäin. Siellä on pöydät aina niin kuin ihan jännissä, vinoissa asennoissa, että siellä on istuttu iltaa, mutta siinä on niin kuin aina semmoinen kuhina ja iloinen tunnelma. Kuulostaa makealta, mutta koskaan et ole niinku keikkunut tuolilla liikaa ja sitten kaatunut ja vienyt. Pientä tasapainoa sen verran pitää niinku juoda sitten maltilla, että pysyy tuolillaan. Sä sanoit, että siellä on tosiaan viinibaareja lisäksi vermuttibaareja. Mä oon sillain niinku aika sivistymätön juoma-asioissa, mutta mulla on joku semmoinen niinku muistikuva ja varmaan nyt voisin päätellä, että vermutti riittyy jotenkin tähän alueeseen. Joo, siis siellähän valmistetaan tai on valmistettu jo ties kuinka parisataa vuotta. Munkithan sitä alun perin valmisti niin kuin lääkkeeksi, ties mitä tautoja vastaan ja loisia ja ties mitä. Että se on niin kuin valkoviinistä valmistettu aina, vaikka punaista olisikin välillä, riippuen siitä, että mitä siihen on lisätty, sokeria ja yrttejä hirveä määrä. Ja se on semmoinen muotijuoma, että se on edullista ja hyvää, mutta sittenhän siellä tuolla Costa Bravan alueella on pakko mainita myös tämä Empordan-alueen viinit, että ne on ihan mun niin kuin lempiviinejä koko Espanjassa, että ne tulee semmoiselta vähän ylemmistä, vuoristoisemmilta paikoilta, että se vaikuttaa siihen makuun ja Suomesta saa esimerkiksi Peralada, joka on sieltä Costa Bravalta, niin erittäin hyvää punaviiniä. Vau, ja siellä voi ilmeisesti siis vierailla myös viinitiloilla. Siellä viinitilalla voi ja kannattaa vierailla, ja siinä on myös semmoinen niin kuin iso linna, ja siellä järjestetään heinäkuussa musiikkifestareita, ja siellä on kasino, ja siellä on itse asiassa yksi Michelin-ravintola sielläkin. Sielläkin tietystikin, kaikkialla, joka nurkalla. Kyllä. Vielä kysyn sitten vermutista, koska mä haluan yleissivistää itteni, niin onko se nimenomaan siis niinku Gironan alueelta vai niinku laajemmin? No ei, siis kyllä se on, ympäri Katalonia on, että on Reussista tuolta Tarragonasta nyt ainakin ja on Barcelonassa myös, mutta ei se ihan Gironan alueelta ole, mutta Kataloniassa sitä on valmistettu. Ja on paljon parempaa kuin Martini, voin sanoa. Okei, loistavaa. Pitää mennä testaamaan ja varmaan maistuu paljon paremmalta sillä kadulla, missä ja sitten melkein jokaisella baarilla on niinku semmoinen oma talon vermutti, että ne on pikkasen sitä vielä tuunannut jollain omilla yrteillä tai muilla. Aivan, joo. Mä en edes osaa kuvitella, miltä vermutti maistuu, en muista. Täytyy mennä testaamaan. Mutta onko niissä, niinku, kun se on vermuttibaareissa, kikkaillaanko sen kanssa sitten lisää, sekoitetaanko siihen jotain tai miten? Ei, no kyllä se yleensä on ihan jäät ja sitten joku appelsiinilohko tai muu, että sitten vaan tapaksia siihen kyytipojaksi. Erinomaista. Onko joku niinku ihan niinku suosikkitapas paikallisittain siellä, minkä sä aina haluat Gironassa käydä syömässä? No semmoinen esimerkiksi myös aukiolla, että mä tykkään näistä terassipaikoista, että ei sen baarinkaan tarvitse olla iso, niin semmoinen kuin La Sinfonia, että siellä on ennen kaikkea ihania juustoja, jota saa ostaa myös mukaan. Että tuolla Costa Bravan Gironan alueellahan valmistetaan paljon vuohenjuustoa, mutta ne on semmoisia manchego-tyyppisiäkin välillä, että
tosi hyviä. Kuulostaa herkulliselta. Okei, pitäisikö meidän Gironasta mennä nyt hetkeksi vielä sinne niin kuin Costa Bravaan, koska yleensä meitä suomalaisia kuitenkin me halutaan myös päästä niin kuin rannalle ja rannikolle. Joo, no siellähän riittää kyllä niin paljon. Rannathan me ollaan mainittukin, nyt on mainittu toi Peraladan linna ja viinitilat, mutta sitten siellä on totta kai näitä Salvador Dali-kohteita, että Figuerasissa on se Dalin teatterimuseo, että Gironasta pääsee junalla tosi vaivattomasti sinne. Se on mieletön paikka, surrealistinen museo. Ja sitten Cadacesissa siellä rannikolla on sitten tämä Dalin kotimuseo, joka on ihan mieletön paikka, ja se Cadaqués muutenkin. Että niin nämä on 2 eri museoa Dalille, eikö joo, näin? Siellä on itse asiassa vielä 3. sitten. Siellä on vielä 3. Eli okay. Se 3 on semmoinen linna, jonka Dali osti Gaalalle lahjaksi, ja se Gaalahan asui sitten siellä Pubolin linnassa, ja sanoi vielä Dalille, että jos tuut käymään, niin muista ilmoittaa hyvissä ajoin. Loistavaa. Onko sä saanut oman linnan jo Espanjasta? Ei vielä, se on vielä. Mutta ehkä se koti riittää, koska kuulostaa niin ihanalta paikalta. Ja että muuten yksi vinkki, että kun käytte Gironassa, niin siellä on semmoinen legenda, että jos haluat palata, jos haluat varmistaa sen, että palaat myös kaupunkiin joskus, niin siellä on semmoinen leijonapatsas. Itse asiassa tämä on nykyisin kiellettyä, mutta kerron silti. Leijonapatsassa siellä vanhassa kaupungissa, jonka pyllyä pitää pussata, ja sillä tavoin varmistaa paluunsa kaupunkiin. Mutta siellä 2015 eräs ranskalainen vanhempi herrasmies kuoli yrittäessään tätä, joten sen jälkeen sinne laitettiin itse asiassa portaat, että pääsee portaita kätevästi. Ei tarvitse omia viritelmiä laittaa siihen, miten kiipeä. Mutta korona-aikaanhan se kiellettiin sitten se pussailu. Niin mä just mietin, että liittyykö se korona-aikaan, mutta se liittyy aikaisempaan tapaukseen vielä. Ja toinen tämmöinen jännä legenda, siellä kun kulkee, niin miettii, että miksi näitä kärpästeema on joka paikassa. Että kärpäsiä on patsaina ja kärpäsiä on niin kuin pienpanimo-oluina etiketeissä ja kaikkia matkamuistoja, mitkä liittyy kärpäsiin, että ei niinku härkään niin kuin Espanjassa, mutta siellä on tämä kärpänen, niin se tulee siitä semmoisesta legendasta 1200-luvulla, kun ranskalaiset yritti vallottaa Gironaa. Ne on yrittänyt monta kertaa sen jälkeenkin, mutta sitten ne meni häpäsemään tämän Gironan suojeluspyhimyksen haudan. Ja sitten legendan mukaan sieltä haudasta sitten pelmahti semmoinen valtava kärpäsparvi, jotka puri sitten kuolettavasti näitä ranskalaisia, ja kärpäset pelastivat Gironan. Wow. Aikamoinen kohtalo joutua kärpästen syömäksi. Mä ihmettelin kanssa, mikäs kärpänen se semmoinen on, joka tappavasti purasee, mutta näin legenda sanoo, niin mitäs me siihen voidaan vastaan sanoa. Espanjalainen tapaskärpäinen, mutta ilmeisesti nyt kärpäsiä ei muuten pyöri siellä, että saa tapasit syödä ihan rauhassa. Ei, mutta niin kuin jos ihmettelette, että miksi niitä kärpäsiä näkyy niin kuin, matkamuistomyymälöissä niin kuin aiheena. Se on tärkeä osa sitten. Onko sulla kotona, onko sä hankkinut itsellesi kärpäsiä? No mulla kyllä ei ole, täytyy myöntää. Ehkä joku päivä. Mitäs muita, siis ostoksista me ei ole vielä puhuttukaan? Eli Joo, no siis se on yksi ihanat puoli siellä, ja myös niin kuin vastuullisuusaiheeseen liittyen, että siellä on tosi paljon näitä käsityöläisten ja tällaisten pientuottajien kauppoja. Ja yksi hyvä tapa on mennä sinne kauppahalliin, että siellä on paljon niin kuin käsityöläisten puoteja, ja mukaan voi ostaa just näitä juustoja ja leikkeleitä sun muita paikallisia. Ja siellä on myös yksi ihana Solo el amor salvará la vida, eli vain rakkaus pelastaa elämän, tai vai oliko se maailman vai elämän, mutta kuitenkin semmoinen alkuviinikauppa, paikallisia alkuviinejä paikallisilta tiloilta. Eli näitä tämmöisiä säilöntäaineettomia. Niin ylipäätänsä voisi kuvitella, että me voidaan puhua vielä lisää niin kuin vastuullisuudesta, koska Tripsteri on nimenomaan isona asiana pitää sitä, mikä on tärkeä juttu, mutta just noista, että varmaan niin tuliaisista, niin varmaan just, että ostaa niin ruokaa, ostaa juomaa, sen sijaan, että ostaa jotain krääsää, mikä täyttää maan. Ja mä aina sanon, että Costa Brava on tosi helppo kohde olla vastuullinen, koska siellä ei ole niin paljon mitään suurkansallisia liikkeitä, että siellä on enimmäkseen näitä ihania pikkupuoteja, ja että pystyy tukemaan niitä ihan paikallisia liikkeenharjoittajia, ja sitten siellä on turvallista liikkua, niin kuin on sanonut, että siellä on, ja just se vanha kaupunki on autoton, tai ainakin suurimmaksi osaksi, että siellä on helppo liikkua, turvallista. Ja tietenkin sitten muistaa nämä sähkön säästämisen ja veden säästämisen, että kuivuushan on koko Espanjassa ongelma, ja sähkö on
todella kallista. Eli lotraaminen kannattaa, suihkuslotraaminen kannattaa jättää kotimaahan sitten täällä Ehdottomasti. vielä lisää. Ja sittenhän se voisi niitä retkiä tehdä, että sanoit, että se on suosittu pyöräilykohde. Että sieltä voi varmaan vuokrata sit polkupyörää. Siellä voi vuokrata pyöriä ja pyöräillä, vaikka siellä on opastettuja pyöräilykierroksiakin vaikka viinitiloille tai minne tahansa. Että Sehän ratkaisee, niin kuin pyöräilykierros viinitilalle ratkaisee sen ongelmaa, että jos menee autolla sinne, niin sitten ei tiedä, kuinka paljon voi viineä maistella. Mutta juuri näin. eri asiat, kuinka turvallista, pitäisikö olla apupyörät sitten mukana, että voisi polkea kotiin. Siinä letkassa kun polkee, niin se on turvallista. Kyllä. Ja sitten tuollahan niin kuin pyöräilyalueilla, niin kuin Espanjassa toinen suosittu paikka on Mallorca, niin siellähän autoilijat on tottunut sit pyöräilijöihin. Ehdottomasti. Tuolla niitä niin kuin näkee autoteillä jatkuvasti, tai niin kuin maanteillä. Joo, onko se itse pyöräillyt siellä vielä? No minä en ole, mutta siellä juuri, mutta Costa Bravalla, en Gironassa, mutta Costa Bravalla muualla sitten on kyllä. Okei, loistavaa, koska muuhun iski pieni pyöräilykärpänen. Mä olin kaikissa maailman paikoissa, mä olin Thaimaassa. Kärpänen, pun intended. Niinpä. Just näin, niin mä olin Thaimaassa pitkällä pyöräreissulla ja innostuin ja sitten huomasin, että kuinka makea juttu se on, niin ehkä se voisi olla yksi hyvä syy sitten mennä myös sinne. Ja sitten monet kun kysyy, että millä siellä kannattaa liikkua, niin kyllä mä silti suosittelen myös auton vuokrausta edes pariksi päiväksi, koska siellä on myös niin ihania niitä varsinkin rantapoukamakohteita. Niinpä. Kuten esimerkiksi tämä Satuna tässä, niin sinne ei pääse oikein muuten kuin autolla. Niinpä, mutta sittenhän voi ottaa sähköauton tai muuta. Niin on nykyisin sekin, koko skenehän muuttuu siinä mielessä, tai sitten varmaan jonkun, mä en tiedä sähköskoottereita vielä onko, mutta sähköpyörät ja muuta. Juuri näin. Tuleeko muita niin kuin, vastuullisuusvinkkejä esimerkiksi, että onko hotellin valinnassa jotain, mitä ottaa huomioon vastuullisesta näkökulmasta? Siellä on tosi hyvät hotellit, että ei mulle kyllä siihenkään, ei voi oikein vikaan mennä. Ja siellä on just tämä Can Rocan veljekset, josta mä kerroin, joilla on tämä maailman paras ravintola, niin he on just perustanut myös semmoisen hotellin sinne keskustaan nimeltä Casa Cacao, missä alakerrassa on semmoinen suklaapuoti. Siellä näkee, kun ne valmistaa suklaatuotteita. Se on vielä helppo muistaa, koska osa näistä nimistä on mennyt multa sellainen, niin kuin, no aika pitkin ollut, mennyt ehkä ohi, mutta Casa Cacao on helppo muistaa. Ja se on semmoinen ihana boutique-hotelli siellä vanhan kaupungin rakennuksessa, että se on upea paikka. Loistavaa. Meillä alkaa aika loppua, mutta Costa Bravasta löytyy myös oma podcast-jaksonsa. Sitten Spotifysta Kyllä, ja Spotifysta löytyy ja tätä Costa Brava-kirjaa saa tuolta messujen kirjapisteeltä edulliseen hintaan. Niin olisi näissä messutarjoukset. Messutarjoukset on hyvät. Messutarjous on aina hyvä. Mutta loistavaa. Kiitos teille kuulijoille ja kiitos Paula. Kuulostaa tosi. Mulle niinku yllätti se, että mä ajattelin, että Girona on niinku mielenkiintoinen, mutta mä ajattelin, että se on kiva paikka, mutta aika pieni, mutta nyt kuulostaa, että kun se toimii ruokakohteena, se toimii monena muuna kohteena, niin entistä suurempi syy. Joo, ja pelkästään vaikka syömään kannattaa lähteä, että niinku, upea kohde, käykää ihmeessä. Jes, kiitos paljon. Kiitos.